Tällä kertaa esittelyvuorossa ovat Kaukolan, Käkisalmen, Räisälän ja Viipurin läänin Pyhäjärven seurakuntien historia ja kirkolliset rakennukset. Käkisalmi oli vanhimpia luterilaisia seurakuntia yhdessä Sakkolan ja Hiitolan seurakuntien kanssa. Nämä seurakunnat perustettiin 1500–1600-lukujen taitteessa. Suvannon vesien suurtulvassa vuonna 1818 löydettiin Vuoksen pohjasta kirkon kello, jossa oli vuosiluku 1616. Kello lienee ollut Sakkolan Kiviniemeen vuonna 1616 valmistuneesta kirkosta, tai ainakin sinne se oli matkalla ennen kuin se päätyi Vuoksijoen pohjaan. Tämä Kivinimen kirkko ei palannut, se siirrettiin myöhemmin Metsäpirttiin. Kaukolan luterilaiset kuului 1600-luvulla Räisälän seurakuntaan ja vuonna 1736 nimeksi tuli Räisälän kappeliseurakunta. Kaukola erosi vuonna 1849 Räisälän yhteydestä ja yhdistyi Käkisalmen kappeliseurakunnaksi. Kaukolan seurakunta itsenäistyi vuonna 1896. Seurakunnan ensimmäinen kirkko on valmistunut kirkonkylälle jo 1640-luvulla. Tämä peruskorjattiin vuonna 1692. Tämä kirkko vaurioitui isovihan aikana venäläisten toimesta. Kaukolan toisen kirkon valmistumisvuodeksi on ilmoitettu 1751. Tämän kirkon historia on minulle tuntematon. Kaukolan kolmas kirkko valmistui vuonna 1769. Se paloi tulipalossa juhannusaattona 1932. Kaukolan viimeisin poikkileivalla varustettu punatiilistä muurattu pitkä kirkko valmistui kesällä 1933 kirkonkylään entisen kirkon paikalle. Välirauhan aikana venäläiset purkivat kirkon tornin yläosan ja kesällä 1941 suomalaiset tuhosivat kirkon tornissa olleen tulonjohtoaseman suorasuuntaustykille ja tässä iskussa kirkko vaurioitui. Sotien jälkeen kirkkoa on käytetty eläinsuojana ja varastona. Kesällä 2017 kirkossa toimi Inkerin luterilainen seurakunta. Käkisalmi on rakennettu vuosisatojen saatossa Vuoksijoen suistoon lähelle Laatokan rantaa. Kaupungin historia ulottuu aina 1200-luvulle saakka. Sitä kutsuttiin aiemmin nimillä Keksholma ja Korella. Vuonna 1310 novgorodilaiset valtasivat ja tuhosivat ruotsalaisten rakentaman kaupungin. Käkisalmen luterilainen seurakunta perustettiin vuonna 1611. Vanhan sanomalehtitiedon mukaan perustamisvuosi olisi kuitenkin jo 1588. Käkisalmen luterilaisella seurakunnalla oli useita kirkkoja. Ensimmäinen tunnettu kirkko rakennettiin vuonna 1589. Siihen on asiakirjojen mukaan ostettu tervaa samana vuotena. Tämä puukirkko rakennettiin Käkisalmen linnan läheisyyteen ja kirkko tuhoutui Käkisalmen palossa vuonna 1634. Seuraava Käkisalmen luterilainen kirkko valmistui muutamaa vuotta myöhemmin. Ja se myös tuhoutui tulipalossa vuonna 1662. Saman aikaan Käkisalmen kaupungissa oli myös toinen luterilainen kirkko, joka paloi asiakirjojen mukaan 1650-luvulla. Seuraava Käkisalmen luterilainen kirkko rakennettiin kivestä vuonna 1674. Tämän kivikirkon venäläiset muuttivat ortodoksikirkoksi vuonna 1710, kun he valtasivat Käkisalmen ruotsalaisilta. Kirkko purettiin vuonna 1898. Seuraava luterilainen puukirkko valmistui vuonna 1759 Tuomas Suikkasen rakentamana ja sen nimettiin Pyhän Andreaksen kirkoksi. Kirkko peruskorjattiin vuosina 1834–1835 ja se jäi ehjänä venäläisille keväällä 1940.
Tämä puukirkko paloi jatkosodan alussa 1941 venäläisten sytyttämänä. Käkisalmen viimeiseksi jääneen vuonna 1930 valmistuneen luterilaisen kirkon suunnittelijana toimi Armas Lindgren. Kirkko oli malliltaan päätytornilla varustettu pitkä kirkko ja se tehtiin kivestä. Jatkosodan syksyllä 1941 Käkisalmen uusi kirkkorakennus vaurioitui venäläisten tuhopoltossa. Kirkkoa korjattiin jatkosodan aikana ja se jäi ehjänä venäläisjoukolle kesällä 1944. Kirkkorakennus oli viimeisen käytäkäytämme aikana ehjä ja ainakin päällisin puolin kunnossa. Kirkko toimi tuolloin kulttuuritalona. Kreikkalaiskatolisilla Käkisalmessa oli vuoden 1500 Vatian viidenneksen verokirjan mukaan luostaritila, useita kirkkoja ja piispantalo. Siellä mainitaan saman asiakirjan mukaan olleen lähes 200 asuttua taloa. Ensimmäinen ortodoksinen kirkko lienee valmistunut Käkisalmeen ennen 1500-lukua. Kirkko sijaitsi Käkisalmen linnan läheisyydessä ja se toimi tuomiokirkkona. Kirkko oli pyhitetty Kristuksen ylösnousemisen muistolle. Tämä kirkko lienee tuhoutunut tai purettu ruotsalaisen Pontus de la Gardien hyökkäyksessä vuonna 1580. Käkisalmessa oli 1500-luvulla myös vapahtajan kunniaksi pyhitetty kirkko. Lisäksi Käkisalmen alueella oli 3 ortodoksista luostaria, joilla oli omat kirkkonsa. Kirkkoja nimitettiin Pyhän Georgin, Pyhän Nikolain ja Pyhän Johannes Kastajan kirkoksi. Nämä luostarin kirkot lienevät tuhoutuneet 1600-1700-lukujen sodissa. Käkisalmessa oli suomalaiskaudella ainakin 2 ortodoksikirkkoa, Neitsyt Marian syntymisen kirkko ja Kristuksen ylösnousemuksen kirkko. Käkisalmen viimeisin pääkirkko valmistui vuonna 1847 Kauppatorin varteen. Se nimettiin Jumalasynnyttäjän syntymisen kirkoksi. Käkisalmen ortodoksiselle hautausmaalle valmistui kirkko vuonna 1894. Sitä kutsuttiin kaikkien pyhien kirkoksi. Molemmat kirkot vaurioituvat kesällä 1941 venäläisten toimesta, mutta ne on kunnostettu ja toimivat nykyään kirkkoina. Käkisalmessa oli vuonna 1863 valmistunut ortodoksinen sasona. Se purettiin käyttämättömyyden vuoksi ennen talvisotaa. Pyhäjärven kunta sijaitsi Laatokan länsirannalla ja Pyhäjärven ympäristössä. Pitäjä kuului Viipurin lääniin ja sitä kutsuttiin Viipurin läänin Pyhäjärveksi. Kirkonkylä sijaitsi Pyhäkylä-nimisessä paikassa Pyhäjärven rannalla. Pyhäjärven Kiimajärvellä on ollut jo 1300-luvulla vanha kalmisto. Konevitsan luostarisaarella on Konevitsan Jumalansynnyttäjän luostari. Se perustettiin vuonna 1393. Konevitsan luostarin perustajana oli pappismunkki Arseni, joka muutti Pyhäjärvelle Novgorodista. Luostari on toiminnassa vielä nykyään. Luostari kuului Suomen ortodoksikirkon alaisuuteen vuodesta 1921 talvisotaan asti ja jatkosodan aikana syksystä 1941 vuoteen 1942 saakka. Vuonna 1942 luostarin veljestä muutti Suomeen Keiteleelle ja myöhemmin Valamoon. Ensimmäisen kerran viipurinläinen Pyhäjärvi mainitaan Novgorodin vatialaisen viidenneksen verokirjan mukaan vuonna 1500. Pyhäjärvellä oli tuolloin ortodoksinen kirkko ja pappi Pyhäjärven lahnavalkamassa. Pyhäjärvi mainitaan luterilaisena kappeliseurakuntana vuonna 1631 ja Pyhäkylään rakennettiin oma kirkko samalla vuosikymmenellä. Muistona tästä kirkosta jäi kirkon kello, jossa oli vuosiluku 1634. Tämä ensimmäinen kirkko tuhottiin ison vihan aikana. Pyhäjärven toisesta kirkosta on seurakunnan tarkastuskirjassa vuodelta 1757 maininta, että seurakunnan kirkko on vanha ja ahdas. Vuoden 1765 seurakunnan tarkastuskirjassa on mainittu uuden kirkon vihkiäisistä 4. joulukuuta 1765. Tämä kirkko jäi Pyhäjärven viimeiseksi luterilaiseksi kirkoksi. Kirkkoa kunnostettiin kesällä 1924 ja se paloi talvisodan lopussa 15. maaliskuuta 1940.
Pyhäjärvelle on haudattu pääosa talvi- ja jatkosodassa kaatuneista pyhäjärveläisistä. Heitä oli yhteensä 202. Kaatuneista lähes 30 miestä jäi kadoksi. Räisälän seurakunnan katsotaan syntyneen 1600-luvun alkupuoliskolla. Pitäjän asukasluku oli ennen talvisotaa 7874 henkeä. Heistä noin 1000 asukasta oli ortodokseja. Ortodokseilla oli kappeli Räisälän Särkisalossa jo vuonna 1500. Räisälän Timoskelan kylän hautasmaalla oli 1800-luvulla vanha Neitsyt Marian tihviniläisen muistolle omistettu tsatsona. Uusi tsatsona Timoskelan kylään rakennettiin vuonna 1854 ja sitä laajennettiin vuonna 1887. Tsatsona purettiin vuonna 1925 ja sen tilalle rakennettiin talkoovoimin apostolien Pietarin ja Paavalin rukoushuone. Rukoushuonetta korjattiin vuosina 1936 ja 1937 ja se lienee tuhoutunut sotien aikana. Räisälän luterilainen seurakunta aloitti toimintansa vuonna 1635. Sen todistana löytyy samana vuonna Käkisalmasta Räisälän kirkkoherralle lähetetty kirje. Vuoden 1627 asiakirjojen mukaan Räisälä kuului Käkisalmen seurakuntaan. Räisälän ensimmäinen luterilainen kirkko on valmistunut mahdollisesti vuonna 1635 tai 1636. Tämän kirkon venäläiset polttivat vuonna 1656. Kirkon tilalle rakennettiin uusi kirkko vuosisadan loppuun mennessä. Myös tämä kirkko tuhoutui tulipalossa vuonna 1751. Räisälän kolmas kirkko valmistui kirkonkylään vuonna 1763 ja se tuhoutui ukkosen sytyttämässä tulipalossa heinäkuussa 1910. Viimeisin Räisälän valmistunut luterilainen Harmaakivikirkko valmistui vuoden 1913 lopussa. Nykyään se toimii Räisälän kulttuuritalona. Kirkon vieressä ovat hautausmaa ja sankarihautausmaa, josta löytyi kesällä 2016 sankarivainien muistomerkki. Näin olemme taas kerran tutustuneet neljään Karjalan kanneksen seurakuntaan.